Hei hei, hyvää peliperinteitä. Tervetuloa katsomaan peliperinteessä peli viime viikonloppuna tai viime viikolla päättyneistä naisten sake SM-kilpailuista. Olen valinnut sieltä pelin Helja Lehtisen ja Sara Olivia Sippolan välillä. Tiukka matchi. Katsotaan mitä tässä käy ja sitten katsotaan mitä siinä kisassa kävi ja kenelle tuli kultaa. Ja näistä tosiaan molemmat ovat nuoria pelaajia, nuoria NS-pelaajia, ja sitten heistä Sara oli vielä nuorempi, ja on vissiin 17, sitä luokkaa alkaa olla kohta, ja on tuolta Kurikan Visasta, hyvä Kurikkaa, ja Helja Lehtinen taas sitten on tuolta, käsittääkseni vieläkin edustaa Sakikero Aatosta, hyvä Aatos, ja hienoa, että on saanut pelaajia tähän naisten SM-kilpailuihin. Ja peli alkoi täältä Ratsu F3:lla. Helja Lehtinen pelasi sen. Ja tuli Ratsu F6. Ja nyt tulee tämmöset B3, vähän niin kuin Larsen. Ja se, että miksi pelataan ensin Ratsu F3 ja sitten vasta B3, niin yksi idea tietysti on varmaan se, että otetaan pois mahdollisuus pelata E5 tuohon B3. Jos siitä ei tikkää, että musta pelaa E5, niin sit voi pelata tämän Ratsu F3 ekana. Mutta tietysti Ratsu F3 on taas sit se, että johonkin B3 muunnelmiin kuuluu toi F4-siirto, niin sitä ei oikein voi pelata. Kaikkea ei voi saada. Jotain saa, jotain menettää. Tuli D5 siis. Ja tää on ihan siis paljon pelattu jatko. Tässä voi myös pelata lähti G4, jos haluaa, mutta tuli E6. Ja täällä on niin kuin esimerkiksi Nils Grandelius pelannut tätä mustilla ja Andreikin ja Nakamuraa ja sellaisia valkeilla. Eli täysin ok peliä. Ja täällä on Nakamura Firouza on tässä ja Ratsu C6 lyödään tonne. Tässä usein käy silleen, että kun lyödään tonne keskustaan sotilaaseen, niin sit usein, ei tässä tilanteessa, mutta usein tulee sitten toi siirto D4. Nyt se on vähän epälooginen, kun täällä on lähetti, mutta valkee pelaa lähetti B5 ja kiinnittää hepan ja ottaa etenkin tuohon E5-ruutuun hyvän kontrollin. Tuli lähetti D6, tornitus, D4 tuli nytte. Ja sen voi lyödä, niin kuin tuli pelissä, ja voi myös palata lähetti G4 käsittääkseni, mutta lyönti on vissiin osoittautunut parhaimmaksi. No nyt olisi hyvin epäloogista lyödä se sotilaalla, koska silloin tämä lähetti jää tähän niin kuin jumitukseen. Tämä ei tykkää yhtään, että se ei edes oma sotilas, mutta sitten vaihtoehdot on ratsulta lähetille ja kyllähän se, tai yksi vaihtoehto itse asiassa lyödä välissä tuonne ratsu pois ja sitten lyödä tuo sotilas. Ja sitten tulisi niin sanotut roikkuvat sotilaat, mutta varmaan paras on vaan lyödä se pois tällä lailla. Peli on hyvin tasasta. Ja nyt tuli lähetti D7, tässä on tullut lähetti C6. Lähetti C7, tässä on tullut. Ja tälle on mennyt pelejä. Firouza on pelannut muun muassa näin. Ja tässä on tullut ratsu D2. Sitten ratsu lyö pois sen nyt. Ja sitten daami D6. Ja muista uhkaa, mitä se uhkaa. Jotain tosi salaperäistä ja vaikeata. Ei, se ei ole vaikeaa. Musta uhkaa tehdä tämmöistä tyypillistä diagonaalishakkimattia kuningattarella. Ja se pitää estää. Toivottavasti sen ymmärrät. Kyllä ymmärrät. G3. Ja tälle on mennyt peli ja tätä Nakamura on pelannut, mutta kone sanoo kyllä, että musta pitäisi olla ihan jees asema. Tietokoneen mukaan paras lähetti on 5, ehkä hieman yllättävä. Eli sillä lailla estetään, että valke ei pysty pelaamaan hirveän joustavasti ja näin tuolla puolella. Pelikenttää A3, niin sitten lähetti H3. Siinä me saataisiin toi torni tuohon niin kuin diagonaalille ja sitten on jopa vaihdettu se pois. Tämä on kyllä varmaan kuin tietokone lyysi, mutta musta saataisiin ihan hyvän pelin. Täällä on aika kivoja reikiä, koloja, ratsu voi ehkä tulla joskus tuohon ja F3 ja näin. Ja musta on ihan kiva pelailla. Kyllä tässä Nakamura tätä on pelannut ja varmaan vielä leveästi hymyillyt. No niin, tuli lähti D7. Tätä on myös pelattu. Xion on pelannut ja Hans Niemann. Hans Niemann, jos kuka tietää, mitkä on ne tarkimmat, parhaimmat siirrot, koska hänellä on se ymmärrys jossakin. On se päässä. Lähti E2. Tässä oli ideana, musta oli tekemässä kohta jotain paljastuksia juttuja, niin valkeilla katsoo parhaimmaksi lähtee pois. Välittömästi torni E8, ratsu D2 ja nyt tuli tämmönen uusi siirto. Nyt mennään uusiin siirtoihin. Täällä on Fabregas,
pelannut. No se onkin vähän, ei olekaan vähän parempi fabriikka. Timmermans on pelannut tällä lailla ja sitten Kuzmatsov vastaa Tsukkovaa. Niin tässä musta teki uutuuden. Ratsu lyö D4. Kyllä se on ihan looginen, ei siinä mitään. Tietenkään syödä sotilaalla, tosi ihan höpsöä. Lähetillä tietenkin syödään. Ja nyt daami, siis tälleen voi ihan hyvin pelata. Tässä on vain just se, että se Nakamuran se Matti-uhkaus, ei kun hetken se olikin se vastustajan uhkaus, mutta se, että pelaa lähetin C7 ja daami D6, niin sitä ei tässä pääse pelaa ihan siinä samassa loistossaan. Mutta musta saa ratsun E4, tämä on hyvin tasasta peliä. Valkee vähän vaihtelee, voi tulla daami D4, voi tulla joskus tulla ratsu D4. Ja nyt daami uhkaa tuota sotilasta. Nyt ehkä muistat, että pelas vähän heikohkon siirran. Koska tässä tuli lähetti C6, ja tämä ei nyt oikein impressaa mua, koska lähetti on tässä aika lailla lastenhoitajana, ja sen voi jopa sit yrittää vaihtaa pois, tai jos haluaa, niin valkea voi jopa vielä keskittää vähän nappuloita tänne. Tällainen taitos torni C1, torni C8, torni C2. Näissä on usein ideana toi daami A1, voi olla joskus ideana mennä tälle diagonaalille, toinen torni tohon, niin valkeilla tässä aika mukava peli, voisi daami ehkä mennä FD4 kiinni. Mutta kuitenkin. Eli tuo torni ottaa myös tuon ruudun D2, niin ei tarvitse varoa sieltä tuon ratsukoukkuja, jossa kun nämä nappulat täällä vähän liikuskelee. Tässä pitäisi olla ihan hyvä peli valkeella. Tuli tämmönen ratsu D4. Tämä onkin aika jännä, kun tavallaan... Niin, katsotaan mitä se hyvä siitä, joo, pahoitteluni. Eli daami E6, ehkä hieman yllättävä. Se yksi ideasta on se tulla tänne H6, ja sieltä uhata tuolta valkean kunkkuasemaa vastaan. Ja jos tulee ratsu D4, joka on suorastaan huono siito, daami H6, F4, torni C8, torni C1, lähetti C5, niin nyt kun tämä F4 pelattiin, tai jos valkeisen sen pelaa, niin sitten tämä E3 on aika paha heikennys, niin tällainen on aika mukava pelata mustille. Musta on pieni etu. Mutta tosiaan tuli siis lähetti C6, ja nyt olisi voinut pelata suoraan vain daami D4, jos olisi halunnut. Ja huota Matti, katsotaan huomaksi. Kyllä se varmaan huomaisi. Tälleen voi pelata, mutta nyt tämä lähetti on tosiaan aika surullinen ja kuningat on itse asiassa aika hyvä tässä. Ai täällä on tämmönen F4. Aika rohkeeta. Pitääks me olla pelaamatta toi? Ehkä. No, musta saa tossa peliä ja näin. Mutta pelissä tuli ratsu D4. Todellakin tää sotilas täällä, niin se on jännä, koska kyllä periaatteessa ratsu on tossa hyvin. Mutta toisaalta se myös, se ratsu, niin estää, että päästään painostamaan D5. Se on sen ihan hauska ongelma, ja se on usein tämmöisessä eristetyssä sotilassa tai sitten takasotilassa semmoinen dilemma, kun siihen heppa esimerkiksi eteen lykkähtää, niin se on kyllä hyvällä paikalla, mutta sitten me ei voida päästä sen sotilasta uhkaamaan. Nyt jos on musta pelta vaan lähetti D7, jos se haluaa, tai muhoita Mattia, koska ei sitä tiedä, milloin se onnenpäivä tulee, ja pääsis tekemään Matin. Jos tulee F4, niin sitten tulee daami F6. Tässä pelissä oli daami F6 heti. Ja nyt tässä se huono puoli, että tämä ei jää heikoksi tämä E3 tässä munemassa. Valkevoispalta lähetti G4 ja sitten tulla tuolla diagonaalille ja sitten pelaa torni C1 ja sen tyyppistä. Niin tässä on valkeli hyvä peli. Tuli torni B1. Valke haluaa nyt ratsua lyödä ja uhkaa sitten tietenkin nyt kuningatarta eri tavalla, kun se on suojattu tornilla tuo lähetti. Lähetti D7 olisi ollut se hyvä. Ja kysytään, että mihin sä haluat paljastaa. Ei silloin oikein ole mitään ruutuja. Taas olisi se parempi, koska jos joku musta, ei mikä tämä valkoinen pelaa G3, niin päästä sitä lähetillä tänne paremmin sisään. Turhaan se tuossa C6 jököttää toi. Mutta tuli daami H6. Ja nyt tässä siellä valkeilla jopa vähän etua, koska se lähetti kyllä tuli tonne, mutta me päästään pelaamaan lähetinkielillä paremmin. Tehdään se vertailu. Mä aina tykkään sitä vertailusta. Eli jos olisi tullut lähetti D7 ja siihen lähetti G4, niin se ei toimikaan, koska täällä on daami H4 ja uhataan sekä Matti, että lähetti. Eli tavallaan nyt tuo daami H6 päästi valkeen tekemään siirron, jonka se tässä asemassa pitää pelata joka tapauksessa. Ja valitettavasti tämä lähetti ei ole tuolla D7, vaan se on vähän harhassa, kun sen pitäisi yrittää tänne tulla. Asema säilyy hyvin tasaisena, ellei jopa valkeille vähän parempana. Nyt olisi voinut ehkä lyödä sen pois. Mutta jos se lyö, niin täällä on haarukka kyllä, mutta sitä ei voi tehdä. Siis haarukka ei voi tehdä. Pitää tehdä jotain ihan muuta.
Mutta jos sen tekee, niin sitten tulee ratsia fiissa valkeen voittaa. Niin tuoraan sitä lyödä lähettiä, kun se on ihan hyvä. Eikö siis anteeksi, ei se olekaan hyvä. Viisi olisi pitänyt lyödä. Pahoittelun. Eli lyöntiäs oli nyt mustan paras. Tuli huono siitä, lähettiin 6. Jännää. Mitä valkeita tästä voisi tehdä? Hyvin tasasta. Tasainen asema. Ja sen voisi muun muassa lyödä. Ja vaikka tässä nyt F-linja aukeaa, niin mustalle ei ole sitä valitusta lähettiin, tummaritulle lähettiin, ei toimi kovin hyvin. Ja valkeen taas tummaritulle lähettiin, toimii aika hyvin. Niin tämmöinen asema on kyllä valkeelle vähän parempi. Ja voi olla, että se sanan vähän on vähän laimea. Voi olla, että on enemmänkin hyvä asema. Nyt tuli sitten huono siitä. Ja tosiaan tämä on hyvä asema. Voisiko lyödä, siis tuolla ratsulla siskua, mitä katsottiin äsken, tai sitten voi pelata myös lähettiä fiisiä. Odotellaan, miten tässä tapahtuu. Voi tulla ratsu F6, mutta sitten voi pelata H4, ja sitten toi daami on pikkasen orpona tuolla. Tulos torniin C-linjalle ja näin. Valkeille pitäisi ottaa tässä kyllä etua jonkun verran. Mutta nyt tuli sitten huono siitä. Ratsu F5. Näyttää ihan hyvältä, mutta se on virhe. Tässä daami G6 hieman yllättäen tulee ja on erittäin paha. Mahdollistetaan tuota lähettiin, se on kyllä suojattu, mutta jos tuo ratsu liikkuu, niin sitten lähetti voi saada tuo lähetin ja uhata samalla kuningatarta. Niin nyt sitten on iso etu mustalla, eli tuo ratsu F5 oli yllättävän huono. Ja siihen asti niin valkeet tätä vei. Mutta nyt olisi ehkä voinut palata daami D4. Se idea on se, että varmaan olisi tullut lähetti C5 epäilemättä. Ja sitten me mennään lyömään tuonne G7. Me menetettiin lähetti, mutta me saadaan niin sanottu laatu siitä. Ja kyllähän tämä on mustalle iso etu. Mutta nappulallisesti kun laskee, niin ei olekaan. Eli nappulat on arvoissa tasa. Mustalla on iso etu johtuen siitä, että tässä on toi... musta on lähetti pari, mutta täällä on valkeilla kyllä siirto F3, joka on haarukka. Mitäs tähän sitten? Tähän sitten voidaan lyödä tai lähetti O3 tai lyödä, kun siellä on D2 toi ratsuhaarukka. No pelataan tänne lyönti. Sitten täältä voi lyödä lähetti shakilla, kunkku väistää, lyödään, niin on tässä iso etu mustalla. Eli kyllä tämä pitäisi olla menossa voittoa. No, valke yritti tällaista. Ei periaatteessa niin hyvä, mutta täällä on tämä F3-haarukka edelleen. Mutta daami syöi tuon ratsun. F lyö G4 ei tullut, vaan tuli tämä daami D4, joka ei paranna varsinaisesti peliä. Ja tässä pitäisi edelleen ehkä lyödä mieluummin toi. No ei, kyllä tässä nyt pitää jo ihan sama kummalle. Molemmat on yhtä huonoja. Tässä on nyt mustalla tekninen voittoasema. Mutta tässä on yksi asia, mikä voi... minkä takia varmaan valkeen tähän meni, koska tässä on eriväriset lähetit. Ja sehän tarkoittaa sitä, että jos valkoinen saisi vaihdettua kaikki molemmat tornit, ja kuningattaren tästä jättäisi pelkät lähetit tuohon, niin tämä varmaan olisi tasapeli. Ja nyt sitten ihan hyvä tämä torni täytyy olla. Lähetti tuli tietysti D4 ja mihinkään muuallekaan. Nyt tässä jotenkin valkoinen ei musta ei nyt oikein löytänyt tapaa edistyä tässä asemassa. Eihän valkea nyt tuota sotilasta vielä uhkaa, koska jos se löisi sen, niin tulee B6 ja sitten tämä on hyvin heikko ja lähetti on jäämässä kiinni. Että tässä voisi vaikka heti lähteä. Nyt tässä on vähän liikaa semmoinen moodi ehkä Sara Olivialla, että peli on voitettu, nyt tehdään vaan sitten siirtoja ja otetaan tästä tämä piste, koska tässähän on siis sotilas enemmän. Mutta kuten sanoin, jos valkea saisi kaikki muut upseerit vaihdettu paitsi tuon lähetin, niin sitten se voi ollakin tasapeli. Katsotaan, miten tässä käy. No, torni BC1. Ja nyt tuli sitten H5. Kyllä tälleen voi pelata torni F2. Ja nyt tässä pitäisi mustan etenkin näitä vaaleita ruutuja yrittää hyödyntää. Se voisi etenkin pelata silleen, että kuningatarta veivaisi johonkin tonne, sitten lähettiin, itse asiassa lähetin voisi pelata heti siihen H3, miksi siihen heti, sen takia, että estetään valkeita olemassa itse H4, niin tultaisiin sitten ehkä torni G4, H4 tyyppisesti, daami voi tulla vaaleita ruutui pitkin sisään, pikkuhiljalle tullaan sisään, niin tämä pitäisi olla paketissa, tuli tämmöinen lähetti D7, joka tekee luultavasti tilaa tuolle tornille, mutta nyt tuli sitten näin. Onko tämä nyt niin, että tämä H4 ei ole niin hyvä?
Ja se on voinut vieläkin pelata. Se tosin avaa sitten tuon G-linjaa, että haluaako musta sitä. Luultavasti sen takia sitä ei tullut. No, musta odottelee. Iltassa vähän voi odotella. Mä heti tuli H3. Ja nyt sitten torni C7 vielä ihan ok. Ja daami C2. Ja nyt lähtökohtaisesti tämä kunkku on täällä. Valkeen kunkku on ehkä pahimmassa ongelmissa kuin mustan. Niin tässä voisi hyvinkin pelata vaikka daamien seiskan, että syvät, niitä se uhkaa lyödä tonne ja sitten tulee daamishakki alariviltä, niin se pitää estää ja sitten tätä kuningatarta hieno säätää. Daami tänne, voi tulla tonne, voi tulla tonne, voi joskus tulla jonnekin tänne, no mihin se tulisi C8. Eli tämä pitäisi olla vähän niin kuin tämmöinen tekninen voitto, jos tässä vaan saadaan. Ehkä toi torni voisi tuoda sinne E8, daami G6, daami torni E8 ja sitten tulla täältä vaaleita. Jos daami pelaisi tuohon E4 ja sitten sen jälkeen pelaisi sen H4, niin siinä voisi ehkä olla jotain ideaa. Jotenkin tässä nyt siirrä on kyllä 34. Mä en valitettavasti tiedä ajoista. Tässä voi hyvin olla aikapulaakin tulossa. Ja musta nyt lähti pois. Se oli ihan ok siitä sinänsä. Ja nyt sitten olisi mennyt ehkä pelata tää daami C8. Jos tän syö, niin täältä tulee sakkimatti. Tietenkin katsottiin, että tornia sinne väliin varmaan tulisi. Mutta sitten tämä daami voi ovelassa tulla täältä A6 kautta. Se uhkaa tuolta mattia F1. Ja sen takia pitää tulla tornilla varmaan se estää. Daami on 5. Tullaan tuota kautta yritetään tulla. Ja näin ollen niin musta pääsi edistymään ja musta pitäisi olla matkalla varmaan voittoa. Nyt tuli torni C7. Tietenkin sekin uhkaa sitä mattia, mutta sitten tulee torni. Pahoittelen torni C2. Lyötiin. No nyt tässä nämä tornit vaihtuivat, niin se ehkä vähän auttaa nyt valkeita, mutta kunhan nyt musta ei kuningattaria vaihda, niin kyllä tästä vielä hyvä pitäisi tulla. Lähettiin tuodaan paremmalla päin. Nyt se on siinä E4. Ja nyt voisi kuningattarilla tulla. No, kunkku tuotiin ensin, okei. Daami H3 nyt vaikka, niin täältä tullaan pelaamassa H4 Näin. Ja jos tulee daami F2, niin jo estetään saa H4, niin sitten kuningatar voi yrittää tulla tätä kautta. Jos daami tulee tänne, niin sitten me hyökätään täältä F5. No tää on kyllä vähän, että mistä me tullaan sisään. Onko hyvä kysymys? Mistä me tultais sisään? Se ei olekaan ihan ehkä kunkkua tuodaan ja peli jatkuu. Nyt tässä tuli kyllä aika erikoinen ratkaisu. Tuli daami C7. Itsessään toi tumma diagonaali ruutu on vähän outo. Tuli B4. Kunkkua tuodaan. Daami C3. No tässä on nyt tämän pelin yksi käännekohdista. Siirtoja on tehty 43. Käsittääkseni aikaa pitäisi olla. Kuitenkin on kysymyksessä pelissä eriväriset lähetit. Ja tässä tuli kyllä ehkä aika erikoinen ratkaisu. Musta päätti vaihtaa kuningattaret. Se on suonut pelata vaikka kuningatar D7 ja pitää ne laudalla. Ja pikkuhiljalla ei tulla. Musta pitäisi saada joku diagonaalilinja auki niin, että pääsee kuninkaan kimppuun. Ja täältä me voitaisiin F5 kautta yrittää tulla vaikka F3. Ja se pitäisi onnistua. Katsotaan, jos tulee vaikka daami D2. Ääni täällä oli A4 suissa. Niin se on A4 suissa. Se tarkoittaa, että se pitäisi palata eteenpäin. Siinä menee aikaa. Me päästään täältä tulemaan sisään. Vaikka F5, daami F3, jos ruvetaan shakkailemaan ja mustan pitäisi olla matkalla voittoa. Tässä tietenkin alkoi vähän jänskättää, että mitä näissä tapahtuu. Mutta ei pitäisi hirveästi jänskättää. Tää tulee liian hyvin all in täältä ja näin niin tullaan shakkailemaan ja rupeaa tippua sotilasta. Eli hyökkäys on tässä nyt paras puolustus. Mutta musta vaihto kuningattaret. No se on nyt kyllä vaan sillä tavalla, että tietokone heti läväyttää. Sen sijaan, että siinä on se 3-4 sotilaita suunnilleen. Se läväyttää siihen heti tasa-asema. Eli nyt tätä ei enää voiteta. Ei vaikka musta pelasi ihan parhaat siirrot. Ja kyllä se musta yrittää tulla kuninkaalla. Ja ei tässä mitään menetettävää ole, mutta valitettavasti vaan, niin ei tätä kyllä pysty voittamaan. Vaikka sinne vapaasotilas tulee, niin tämä vaan pystyy pitämään. Kunkku pääsee tuohon H2, ja tätä ei kyllä voiteta millään. Ja tässä vaiheessa pelaajat sopivat tasapelistä.
Eikä tämä peli Helja Lehtisen ja Sara Olivia Sippola välillä päättyy tasapeliin. Näin. Onneksi olkoon Sara Olivialle ja miksei Heljällekin tästä tasurista meinaa. Mutta sitten tiukka kisa. Tässä nyt oli vähän silleen, että otettiin, mä en tiedä, oliko se kovin tiukka peli se yksi peli siellä, niin katsotaan nämä tulokset, nyt naisten SM-kisan tulokset. Ja pikkasen isompana kiitos, niin Sarve ja Sippola sai 4 pistettä, pelasi 2 tasapeliä. Ja sitten loput 3 voitti, niin voitti Suomestaruuden, onneksi olkoon sinne Sara Olvialle ja perheelle myös, Kaille ja muillekin, pikkusiskolle myös onnittelut sinne. Niin tuli kultaa, ja Topialle Lilja Bederdin 3,5, Sara Bella Norlamo tuli 3. Ja tässä pelissä hyvin pelannut Helja Lehtinen, niin jäi sitten 4. Iris Ruokolainen 2 pistettä. Siis Heri jäi 4. ja Iris Ruokolainen 2 pistettä tuli 5. ja Lidia Soboleva 6. Niin siinä se, että Helja hävisi sitten tuolle Sarabellalle, niin se oli se ratkaiseva seikka, joka tiputti sitten mitalleilta. Että kaikki nämä, etenkin nämä 4 ekaa sijoittunutta, niin oli hyvin tasaisia ja kuka vaan melkein olisi voinut niistä voittaa. Tällä kertaa meni tällä lailla. Onnittelut sinne kurviin. Ja tässä on vielä kuva voittajasta, eli Sara Olivia Sippola. Hänestä kuullaan ja nähdään. Hänellä on nyt ollut aika kova valmentaja, en nyt paljasta kukaan, mutta erittäin kova valmentaja. Niin ja pelaa todella hyvää shakkia. Tässä toi kuningattaren vaihtokauppa, niin se oli kyllä kieltämättä mysteeri, mutta muuten erittäin hyvää peliä tässäkin pelissä pelasi. Kiitoksia, kun olitte siellä. Nyt on mahdollisuus peukuttaa tätä ja katsotaan, mitä sitten viikonpäästä keksitään peliperjantaihin. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin Saulin Shakki kiittää. Hei hei!